Moi kaikki, mä oon Team Pro 553 ja niin mä tein nyt tämmösen kanavan nimeltä Team Pro. Ja niin tälle kanavalle tulee kaikki pelejä. Sitten mulla on toinenkin kanava, joka on tää Trollaaja 300 ja sinne tulee sitten kaikkea sketsejä ja nyt elokuvia, sinnekin tulee vähän pelivideoita. Mutta siinä on kaksi ihmistä, joka on mä oon niinku se hosti ja sitten ylläpitäjä on yksi. Sitten mä oon tän hosti ja tässä ei oo ketään muuta kuin minä ja muutahan mulla ei oo, taas vaan tämmönen alkuvideo ja niin ja nyt tulee sitten 3 päivää menee varmaan yhteen videoon, niin olisiko, että päivässäkö viikossa tulisi 2 videoa. Että 1 päivä olisi siinä välissä ja siinä olisi vähän jotain muuta. Eli voitte ehdottaa vaikka kommentteihin jotain pelejä ja semmoista mitä haluaisitte ja random pelejä tai jotain. Niin mä voin tehdä jonkunlaisia, kunhan kerkiän ja jaksan. Ja käykää kattoo sekin kanava, niin Trollaaja 300 ja sieltä kanavaltakin löytyy niin nytten tiedotevideo. Eli se olisi moro.